Morjens. Se alkaisi pikkuhiljaa olla grillauskelit kohillaan. Mennään tässä toukokuun alkupuolta ja sain tossa hommattua possun luutonta kylkeä. Ajattelin, että tehdään niistä sellaisia possunoppia. Tai niin kuin jenkit sanoo, burnt endsia. Köyhän miehen burnt endsia. Mitä nimeä nyt haluaa käyttääkään, mutta katsotaan miten se homma tapahtuu. No niin, tässä olisi nämä potilaat sitten ja näistä pitäisi nyt tehdä sellaista tasakokoista kuutionoppaa. Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Tossa oli tommonen yksi ylimääräinen rämmäle vähän tasaisin tosta, niin se nyt saa mennä tollasenaan tonne astia. Otetaan tosta ensin, niin tää riittää kun vetään puoliksi tuosta. Terävät veitet ois kovaa sanaa. Nyt mennään näillä mitä on. Ja tässä ensin keskeltä. Sitten keskeltä. Olisikohan tossa sopivan kokoista piittiä sitten. No vetäisikö vielä kerran? Mä luulen, että toi on aika hyvä. Hyvä homma toi. Tää on tonne astialle, oottele. Sanotaan vielä vetää pykälää pienemmäksi näin. Tulee vähän enemmän näistä. Ja noin, nyt meillä olisi kuutioitu nämä lihat. Ja nyt sitten maustetaan ne. Ja mausteeksi mä laitan aluksi suolaa. Sitten Poppoviehen One for All maustetta. Tässä ei ole itsestään lisättyä suolaa, niin sen takia erikseen suola. Ja vähän haetaan väriä sitten punaista tällä Blues Hockey Dry Rub Seasoningilla. Elikkä aloitetaan sillä suolauksella ensin. Otetaan vähän ihan kahdessa astiassa tämä nyt kun näitä on näin paljon. Suolaa vaan. Saa varmaan aika hyvin olla. Nyt pyöritellään kaikkiin paloihin.
tänne kanssa. Sitten tätä koppomiestä. No, lisätään saman tien tätäkin tänne. Saa olla ihan hyvä kerros. Kuulette, toi rupee riittää ja pyöritellään. Noin, ja sit kun näyttää siltä, että maustetta on joka palassa tasaisesti joka puolella, niin sitten mä heitän ne tähän folioastiaan nyt. Pistän kannen tohon päälle ja jääkaappiin. Saa maustua huomiseen asti. Mä ajattelin huomenna sitten laittaa grilliin. Toki näille riittäisi varmaan joku 3 tuntiakin, mutta tänään on muuta tekemistä. Tänään ei jouda grillailee. Tehdään se grillaushomma huomenna sitten. Noin, ja tää komeus lähtee nyt jääkaappiin yö yli ja huomenna katsotaan grillillä sitten eteenpäin tästä. No niin, nyt olisi uusi päivä ja laitetaan nopat grilliin. No niin, mulla on tämmönen pikkunen ritiilä. Koitetaan saada tähän nopat jotenkin järjesteltyä. Toivotaan, että ne riittää tähän koko, että ne mahtuu kaikki tähän. Näitä on kyllä aika paljon, mutta katsotaan. Saadaanko näitä pystyyn tähän. Teikää järkevästi. Laitetaan tähän kasaamaan vaan. Koitan laittaa tuon läskipuolen tähän niinku ylöspäin. Kylläpä ne siihen taitaa mahtua aika hyvin. Joo. Ehkä se on edes tiukka.
Niin. Grilli mulla on täällä ollut lämpeämässä jo. Siellä on mennään noilla Marienburgin hiilillä. Sitten mulla on siellä yksi omenapuun palanen. Skrapan taas vähän noita vanhoja jämiä noista ritilöistä. Lähtee hyvin tälleen irti, kun grilli vähän aikaa kerennyt lämmetä. Sitten mulla on tuolla vesiassittiassa vettä, niin pysyy vähän kosteudet tuolla grillissä sit paremmin. Nostetaan lihat kyytiin. No niin, nopat ois nyt siellä grillissä. Ne saa nyt siellä olla semmoset 2 tai 3 tuntia. Katsotaan nyt tilanteen mukaan, miltä ne näyttää. Käy välillä kattoo. Ja sen jälkeen ne vetään folioastiaa ja sinne vähän sotketaan PPQ-kastiketta ja suljetaan sitten foliolla ja takaisin grilliin ja antaa siellä sitten muhia pehmeäksi. Ja lopuksi sitten vielä otetaan pois foliosta ja takaisin ritilälle ja paadetaan niitä vähän kovemmalla lämmöllä sitten. Hyvä pinta niihin. Tuolla grillissä mä koitan pitää lämmöt siinä 110-130 välillä. Katsotaan vähän ajan päästä, kun tullaan vilkaisemaan, että miltä näyttää. No niin, tässä on tunti nyt takana. Katsotaan miltä näyttää. Oikein hyvältä. Vielä ihan kosteita. Ei tarvi ainakaan kostutella millään. Ei muuta kuin kansi kiinni ja katsotaan taas tunnin päästä uudestaan. No niin, se olisi 2 tuntia takana. Katsotaan miltä näyttää. Väri on oikein hyvä. Mä luulen, että tässä vaiheessa otetaan ne pois ja laitetaan ne tonne folioon. Jatketaanpa siitä. Joo. Oikein hyvä väriä. Hyvän tuntuisia. Kirjataanpas nyt tähän foliovuokaan. Ja sitten laitan tällaista Santa Maria PPQ-soossia. Tänne vaan reilusti päälle ja pyöritellään ne lihat sitten tähän. Sillä että on joka puolella.
Näyttää kyllä jo niin hyvältä nyt, että tekis mieli syödä jo tästä, mutta tiedän, että ne tarvii vielä vähän pehmeämmäksi saada. Sitten vaan foliokansi tohon ja takas grilliin, semmonen 1,5 tuntia. No, katsotaan 1,5 tunnin päästä uudestaan. No niin, nyt rupeisi olemaan 1,5 tuntia lihat ollut tuolla foliossa. Otetaan ne nyt pois sieltä ja nyt ne pitäisi olla siinä mallissa, että laitetaan ne vielä tuohon vähäksi aikaa ritilälle ja annetaan vähän pintaa niille. Oi. Kyllä näyttää hyvältä. Noin. Nää lähtee nyt takaisin vielä tälleen grilliin 0,5 tuntia. Vetäsen ehkä vähän PPQ-soossia vielä pikkusen tuohon päälle, niin saa karamellisoitua siihen. Semmonen oikein nätti pinta. No niin, se olisi 0,5 tuntia takana. Katsotaan mitä meillä täällä nyt on. Suosittelen, kannattaa muuten kokeilla. Aivan täydellistä. Niin, se oli sellainen video tällä kertaa. Pistäkää kanavaa tilaukseen, jos tällainen kontsa kiinnostaa. Ja katsotaan mitä ensi kerralla grillaillaan. Se on morjens.